Ja mokka meni siihen väliin. Hienoa. Joo. Vähän purraa korvasta. Ja... Niin. Ai kun veetä. Ja Iira tuupa tänne päin. Niin kuin ne munkin videot on nähtänyt pois siitä. Hus. Se on väärin, että miksi aina porukka vaan kattelee näitä pentuja. Niin. Sormi pois sieltä. No toi on se kippurehäntä just toi. Joo. Joo, väsyttää. Se on kun tehdi poika. Mä en millään jaksa. Onks pakko herätä, jos ei taho? Niin. Iso poikakin siinä on. Mutta oikein tappeli keskenään.